Sinä turpa paska. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Saakeli tätä elämää! Auttakaa! Nimittäin mä ostin Australian, mut yhtenä yö Australian oli puoleen hintaa. Mä ostin Australian saman tien. Yes. Australia, mutta en kattonut mikä lentoyhtiö. Air China. Fuck! 85 miljoonaa suomalaista, loput kiinalaisia. Lento meni Sydney, Helsinki, Sydney, Peking, Helsinki, Sydney, Helsinki, Peking, Sydney, Helsinki. 22 vuotta. Pelkkää huutoa. Mä oon ihan varma, että niillä on sellaiset ryhmät, että okei, A-ryhmä huutaa. 85 miljoonaa vuotta. Mulla meni kerran niin kovaa hermo, että mä huusin täysin. 2 kilon siika! Niillä luulee, että mä juttelen niille. Istui vanha rouva, joka noin 300 kertaa nousi hakemaan lisää teetä. Joka kerta kun se nousi, niin se otti mua päästä kiinni. Sitten kun mä sanoin sille jotain vähän vihaisesti, niin se suuttui mulle. Jumalauta! Siis 22 tuntia. Erilaisia biisejä, jotka on paskoja! Paskoja! Niinku, ei kukaan mene kiinalaisen ravintolaan silleen, paskoja! Ja kun niillä ei kuin yksi saatana musiikkityyli, niinku, miettikää Kiina. Ei oo, eikä tuu. Miettikää nyt 30 ihmistä, joku menee sinne lavalle silleen, are you ready? 1, 2, 3, 4. Ei. 5 minuuttia sillä koneessa oli hiljaa. 5 minuuttia oli hiljaa sen takia, kun niillä jäi 2 kilon siika! niin kuulumaan sen. Sen takia niillä meni pieneen soppaan 5 minuuttia, koska 2 kilon siika! ja puikot. Jonain päivänä joku antaa niille lusikaan, niin on silleen, ei vittu, tätä menee paljon kerralla. Sitten ne pyörii paikalla. Okei, se Kiinan lento, siis se meno oli ollut aivan hirveä, mutta siis jäljellä 85 miljoonaa vuotta. Tajuin siellä lentokentällä, että jumalauta, se on täynnä samoja tyyppejä. Taas 2 suomalaista, vain ne samat on siellä silleen. Mutta onneksi mut laitetaan siihen paikalle istumaan, josta näkyy lentokoneen siipi. Ja mä tajusin saman tien, että jokaisen lentokoneen siivessä lukee, että astu tähän. Onko se ongelma? Joku jämsäläinen Tero on siellä silleen. Sitten meille jättiin onneksi suomalaiset sanomalla edet. Mihin? Kuka on ollut niin käänneistä, että kapteeni on tullut silleen. Anteeksi? Olemme erittäin hyvin korkealla täällä. Selvä. Kapteeni huutaa perään. Astu siihen siivelle, saatana!